Terve! Moi, se on Daksu täällä kanssa. Joo, tänään me alettiin tehdä jotakin. Laita tuon helvettiin tuon lyppiksi. Vlogia. Hei, syvää. Ja siellä on Valtsu tuolla takana. Mistä me puhutaan vlogissa? En mä tiedä. Ainakin sanoin, että käykää kattoo tän kanavan. Sen nimi on Santeri Väli Ron Lund. Mä laitoin siinä Tramppa-video 2 sinne. Deskin. Sinne niin. Ja mäkin pistin tonne mun deskin tramppaosa Kakkonen. Tramppa-osa 2. Ja Valtsu, se teki ennen tupaamista. Ei se enää oikein viitti. Se on ihan kakka. Noin. Ei! En mä oikeesti tiputtanut paljon. Ja en mä tiedä mistä oikein puhuu. Niitä minne videoita tulee aika reippaasti. Mä yritän tehdä tämän kaverin Minecraft Skywarsia, koska itselläni ei oo vielä. Sitten mä teen toi tutoriaalit ehkä vaikka huomenna tai sitten maanantaina. Pitää katsoa mitä kiireitä on. Käykää ihmeessä tilaas Dansku. Se on hyvä tupaa ja paska. Huono vitsi. Ei ollut huono vitsi. Mulla on enemmän se ei ollut edes vitsi. Mulla on enemmän tilaajia. Siis tiputtiko toi lintu just toisen linnun tuolla? No joo. Se taisi pitää toista tällaista, toi harakka, niin toista harakkaa se suussa. Sitten se menee tonne pusikkoon kohti ja sit se tiputtaa se sinne. No joo. Kuuluu vai iso tömlähdys. Olipa kiva lintu. Ton takia mä inhoan hyttysiä. Mennään kattoo. Noin vitus meni. No ei, se on vihainen lintu, kun se tiputtelee toisia lintuja. No niin. Tulee mun kimppuun. Mistä me puhuttais tässä? En mä tiedä, jostakin randomista. Kyllä me viimeksikin keksittiin ihan hyvää selitystä jostakin. Hei, mitäs tehdään sellainen Dansku vastaan Santtu? Mikä? Sä? Joskus. Ei mä hakkaan. Eikö mulla ole verran? Viittaisi Tai kaikissa jotain. olisi. Eikö mulla ole verran? Mutta pelataan sellaista lautapelejä. Hei, joo, mä keksin sen ihan se yksi älyvaikea. No. Mitä me osattiin pelaa? Muistaakseni se labyrinttiyyskä? Ei, se oli liian pitkä. Siinä kestää liikaa. No ei se mitään. Voidaan tehdä se vaikka tänään. Ui hitos, mä en tiedä sitä tänään. Hankitaan vaikka chakkia ja sitten pelataan sitä. En mä rupea sakkiin pelaa. Hei, Valtteri, siirryksä? No Monopoly sitten. Ei mulla on monopoli. No mä keksin jotakin. No joo, Afrikan tähteä ehkä. Se on hyvä peli. Joo, sitä voitais ehkä. Niin. Se on vaan tuurista kiinni, kun löytää se Afrikan tähden. Hän löytää heti ekalla kun siirralla ja sitten mä olin, joo voitto, tää video oli tästä. Joo, mä luulen, että tää video oli jo tästä, oli 3 minuutin video. Ja käykää tosiaan tilaa ton kanavan, mä laitan sen tonne descriptioniin taas ja se olisi Danksu täällä, moikka! Mäkin pistän ja se olisi moro.